saa hakee sut pois tarista. Vähän yli 600 hevospaikkaa. Se oli siis mun tän Suomi-projektin eka biisi. Mä olin just saanut uuden auton. Ja oli kesä, oli hyvä meininki, tai oli vähän niin kuin alkukesä, oli hyvä haippi päällä. Sitten me mentiin studiolle as we do. Me heitettiin just läppää siitä, että kun sulla kesti se joku 20 min saa tulla sinne studiolle. Kyllä. Ja se tuli tosiaan tosi luontevasti ja tosi helposti. Sen jotenkin vaan tietää aina, kun on jotain spessua. Ja silloin kun paidat menee studios pois, otetaan paidat pois ja aletaan juomaan bisseä, niin silloin tietää, että nyt tässä on hyvä meininki. Se oli ensimmäinen meillä sellainen onnistuminen risteyttää vähän niin kuin räppiä ja poppia. Tämä oli sellainen, jossa se tuli niin kuin maaliin heti ja se myös niin kuin laittoi koko loppulevylle sen niin kuin äänen. Mä tykkään koko biisi, mun mielestä tuotanto on huippu. Se kuulostaa aika minimalistiselta, mutta kyllä mä siitä melodiasta on tosi ylpeä. Musta tuotettiin oli se, että yritetään tehdä vähän niin kuin drilliä, mut ikelle. Ja sitten sen session jälkeen me soitettiin se biisi niin kuin meidän frendeille, semmoiselle niin kuin koville rappituotteille ja näin. Sitten oli vaan silleen, että ei tää ole drilliä. Sitten me oltiin silleen, aijaa, me luultiin, että me tehtiin drilliä, mutta sitten sanoi, että ei se haittaa, että tää on ihan vitu leija siellä. Siinä on sellainen arpeggio syna juttu, joka josta se lähti se koko biisi. Siellä se jynkyttää taustaa. Mun mielestä se on yksi siisteimmistä jutuista. Se on tosi hieno syna ja hieno arpeggio. Kyllä se huomasi aika nopea, kun heti kun laitettiin se TikTokkiin, että sehän on mennyt ennen näkemättömän hyvin siellä TikTokissa. Muutama päivä sen jälkeen, kun postattiin, siellä oli jo tehty joku 1000 videoa. Ja en mä tiedä, kyllä siinä vaiheessa oli semmoinen, että okei, no, tässä on jotain spessua.